No niin. Hyvää joulua ja hyvää joulun odotusta. Pukki täällä. Joulu on taas ovella ja joulun alla tulee omat pienoiset kiireet. Nykyään, kun on nämä kaikki hashtagit ja MeToo-kampanjat, niin on noussut esiin pieniä ongelmia, kun tontut kävivät tirkistelemässä uimahallin ikkunasta sisään. Uimahallin ikkunat eivät ole tirkistelyä varten, ja tontut tietää sen. Mutta toisin kävi. Tontut ovat nyt kiven sisässä, ja pukilla on pienoinen työpula. Joten voi olla, että muutamasta paikasta joudutaan pikkuisen joululahjoista tinkimään. Mutta onneksi jouluun on vielä aikaa. Elkää huoliko. Kyllä me joulu saadaan varmasti mallikkaasti suoritettua. Hyvää joulun odotusta! Hou hou! Hyvää joulun odotusta. Tässä joulun alla pukki lueskelee vielä viimeisiä lahjatoivomuksia. Ja listat ovat useasti aika pitkiä, mutta luetaanpa taas. Ja tässä on Lasse Keravalta kirjoittanut. Rakas joulupukki, toivoisin. Kuminyrkkiä. No niin. Hyvää joulua. Pukki täällä. Tästä tirkistelystä ja MeToo-kampanjasta, hashtageista, mitä näitä nyt on, niistä nousi niin iso kohu, että pukin lelupajassa ovat alkaneet YT-neuvottelut. Pitkästä aikaa. Joulu on uhattu. Oi saatana. No niin, pukki täällä taas. Pukki voisi esittää pienen toiveen, että ensi jouluna, kun jätätte pukille pipareita ja maitoa, niin älkää jättäkö sitä maitoa huoneen lämpöön koko yöksi, koska maito härskiintyy ja pukilla menee vatsa sekaisin. Pukki polki paskaa koko viime joulun ja sitä edellisen ja sitä edellisen. Se ei ole sitä todellista joulumieltä. Kiitos. Palaamme taas. Heipä hei. Se on pukki täällä. Se on taas se aika vuodesta ja se aika kuukaudesta. Vittu mikä sotku.
No niin, hyvää joulua. Näistä YT-neuvotteluista tuli sitten niin iso. Kyllähän tässä nytten nää YT-neuvottelut paisui niin laajaksi, että tontut päättivät mennä lakkoon. Ja kyllä pukilla rupee pikkuhiljaa tämä ymmärryspuoli niinku pettämään, että nykyään pitää olla kaiken maailman hengityssuojaimet siellä lelupajassa ja pitää olla lämminvesivaraajat tonttukylässä ja pitää olla työsuhdekelkat, että pääsee töihin ja pukille alkaa pikkuhiljaa riittämään, kun ennen riitti jouluruoka ja lämmin joulumieli. Mikään ei niille riitä. Pukille alkaa pikkuhiljaa riittämään. Saa nähdä, saadaanko me tästä vielä joulua aikaiseksi. Katsotaan, mitä pukki pystyy tekemään. No niin. Joulun odotusta vaan. Satana. Hyvää joulua. Joulupukki täällä taas. Joulun aikaan joulupukille tulee erilaisia lahjalistoja ja erilaisia mukavia piirustuksia. Ja joulupukki tulee niistä hyvin iloiseksi. Kuten tämä tässä. Jani Petteri, 5 vuotta, on piirtänyt tämmöisen. Onko tämä nyt koira? Kyllä tää on ihan paska. Vittu moro. Olikin yöaikaan tipahtanut tuommoinen pallo tuolta. Juu, tämä joulu on tätä kiireellistä aikaa ja pakkaukset on vielä tosi rajusti kesken. Pukki vaan ei ole vuosiin tätä pakkaushommaa tehnyt, koska tontut ovat hoitanut sen. No miten perin. Nyt täällä tontut on hoitanut tän aikaisemmin ihan, että mikä vittu tässä nyt on, kun tää ei mee tänne. Jip, vittu saatana. Oh, hei, tää tänne menee, se on. Taneli saa nyt sitten ruusuja tänä vuonna, saatana. Tarvi heräillä perkeessä. Se on valmis. Mitä vittua? Jouluja. Pukilla alkaa olemaan pikkuhiljaa hermopinnassa, sillä porot ovat liittyneet lakkoon. Sitä kautta pukki on saanut erilaisia pakotteita ja velvoitteita, että korvatunturille pitäisi järjestää oma työterveys, ovat vuositarkastukset. Kyllä pukki ne järjestää. Mutta mistä revitään rahat lasten lahjoihin? Varmaan persen nahoista! Pukki alkaa pikkuhiljaa kiristämään. Vitun liitto, vitun viranomaiset, vitun Petteri. Nyt alkaa riittämään.
Ei muuta kuin joulun odotuksia. Nyt vittu sitä klögiä. Hou hou. Hyvää joulua. Suomi on kaksikielinen maa. Ja Pukkiakin pyydettiin tekemään yksi jakso ruotsin kielellä. Mutta Pukkia ei kiinnosta vittuakaan. Muoriseijär rallalla, Pukkikommar hopsansaa. Hellurei, se on pillu ruotsiksi. Korvatunturin linjat ovat tulipunaisena. Otetaan seuraava puhelu. No hei Pukki, se on Sirkka, kun soittaa Savonlinnasta. Hei hei, ja hyvää iltaa. No hyvää iltaa sinullekin. No, mitenkäs Sirkan joulun odotukset on mennyt? Voi Tokki, se hiljataan menee. Sitä ei ole tässä suolta, kun se mei hukkoo taas lähtee sinne Käyräsaaren joulusaunaan. Niin tulisit siellä Pukki lämmittää minun pirttiin jouluaattona. No niin, hyvää joulun odotusta. Pukki täällä taas. Jahas, Pukki järjesti sitten poroille ja tontuille oman työterveyden. Petteri on jouduttu lopettamaan. Työterveydessä selvisi, että Petterin nenän päässä oli tippuri. Kyllä Pukki sitä pitkän aikaa miettikin, kun se nenän pää loisti pimeässä. Se johtui valtavasta tulehduksesta. Sitä saa mitä tilaa. Rauhallista joulua.